Tere! Pelataan pitkästä aikaa HC:ta, tätä toivottiinkin. Niin. Mitä me viimeksi tehtiin? Ollaan vissiin mainailtu. Onks mulla tota... Ei oo. Ai se yksi ei ollut valmis. Ne kaksi ei ollut valmiita, jaha. Me saadaan tosta nyt yksi leipä. Yksi leipä tehtyä. Tuota noin niin. Voitais lähteä jatkaan mainaamista, koska mulla enää mä ei oo mitään. Täällä ei oo ironia. Onhan tossa. Tai sit me voitais tehdä netherportaali. Ei sitä vielä jaksatte. Lähetään mainailee lisää materiaaleja. Löytyykös täältä jotain siistiä? Niin joo, mun piti tehdä tänne portaat, mutta no, en mä niitä vietä. Katsotaan jossain vaiheessa. Missäs Eveletissä me oltiin täällä? Täällä oli se Endermani. Sitten mä kuulin sen Spavnerin täällä jossain. Mitä helvetti? Ei jätetä niitä lapiksia siihen. Kaikkea tarvitaan. Kuule Enderi jossa. Ja skele. Sitten voi totta kai vinkkejä aina antaa, että mitä voisi tehdä täällä HC:ssa. Mä en nyt viitti vielä ihan mitään niin kuin kauhean radikaaleja ratkaisuja lähtee tekee. Koska tää on suht alkuvaiheessa vielä. Niin ei viitsi. Mikä asti mä oon mennyt? Jeesus. Pitää vähän tutkia ympärille. Oltaisko me tänne jääty viimeksi jumituttu, koska ei ollut vettä mukana? Oiskohan ollut näin? Saattaapi olla. Ei mitään. No taas nyt nää ainakin tästä messiin. Tää oli sit sijaisessa hyvä kerros etsiä vaikka timanttia. Mä kuulen myös laavan. Että tässä saattaa jossain lähellä olla. Tuskin se liian kovalla kuuluu toi musiikki. Toisaalta me voitais tehdä uusi maini tohon kämpän viereen, koska tää alkaa olemaan vähän kaluttu jo. Ehkä me tehdään vaan se uusi maini sinne. Mä muuten hakkaan vielä tosta muutaman obsidiaanin, niin saa sen täyskokoisen portaalin. Mitäs se oli? Neljätoista tarvii täyskokoiseen. Kymmenellä saa sen säästömallin, niin... Niin ja sit mun pitää hakata muuten vielä... muutama ylimääräinen, jos mä teen
tai siis kun mä teen enchantment-pöydän jossain vaiheessa, jos mä nyt selviän sinne asti. Sitten tuota, tässä on 14, mä hakkaan tästä vielä 2. Oho, mitäköhän mä nyt paino, en tiedä. Toivottavasti ei ollut mitään tärkeetä. Tätähän on alkuun nyt vähän tällaista. Noin. Että mainataan vaan ja... Sen sellaista. Hetkinen. Oh, lage. Täältä tultiin. Ei pare kyllä juosta nyt yhtään. Täältä kuuluu veden ääni. Kohta bedrockissa muut. Jaha, ei ollakaan. Täältä jostain kuuluu vesi. Käymme siis tutkimassa, jos vaikka löytyy ravine. Ei muuten kuulu täältä. Tosta mä en tiennytkään. Käydään tutkimassa. Sieltä saattoi muuten kuulla se Endermanikin. 2 sientä. Mm-hmm. Ne vois periaatteessa ottaa mukaan. Sitten tekis vaikka sienifarmi. Lyödään muuten... Tuohon mua pelottaa, että sieltä tulee joku saatanan creeperi tai skele. Mutta toisaalta ei oo kyllä mitään paniikkia. Onks tossa rautaa? Ei mitään paniikkia, koska mulla on energiat täysissä ja sellaista. Täällä se vesi oli. Joku siellä on slime. Jossain täällä on slime. Oh! Tuota nyt te... Jaha, tää on vähän isompi luolasto näemmä. Eikä. Mitä tuolla on? Ihan näkö olisi ollut crafting table. Lyödään nää umpeen. Se slime olisi toisaalta ihan hyvä löytää. Tulis täällä muuta vettä. Ei. Ja noita endermanejäkin tarvisi. Aha. Lyödäs toi nyt tohon. Väliaikaisesti. Tuo laavaa vissiin. Mä tsekkailen täältä ympärilleni. Jaa. Tarvittiin löytää ravine. Hei. Kyltää. No sepä kiva, että löydettiin ravine. Tunneen kyllä mielelläni lähe. Musta vähän tuntuu, että mä en löydä täältä ihan heti pois. Paitsi jos mä merkkaan reitin. Se olisi kyllä hyvä, jos löytyis täältä toi... Toi. Stronghold. Jo tässä vaiheessa peliä. Mikä puki tossa?
Ei se mikään bugi, jos se on vaan. Tää näyttää kyllä niin tutulta mestalta. Olisikohan tää ollut jonkun muun pelailussa tällainen samanlainen. Pikku riski. Riskihyppy. Katsotaan nyt mistä se vesi tulee. Tuolta. Mhm. Siisusta on pitkä. Nyt vähän lagoa. Mutta ei se mitään. Peitetään toi, ettei käy huonosti. Tää on iso mesta. Puutakin itse asiassa pitäisi löytää. Koska täällä loppuu tortsit suht nopeasti. Sieni. Pois. Älä! Ei saa. Ei! Eikä, nyt lakoo. Onneksi se oli veden alla. Ei kyrpää. Turtseja, turtseja. Ho! See what the balls? Vittu oikeesti. Tää on vähän liian iso mestani. Oho. Nää shifti pohjassa. Musta meinaan tuntuu, että täällä on jossain toi saatana skele kyttäämässä. Tuo zombi. No. Kulta. Yes, please. Miten tää on näin saatanan iso mesta? Huhhuh. Tota. Meidän pitää hei kohta lähteä takas kämpille. Koska multa loppuu tortsit. Siellä! Kyrpä saatana. Pitäis vähän tietää. Oo, mikä logi. Jännästi muodostunut tollanen symmetrinen laava-allas. I'm on my way to the promised land. Jau. Koitan nyt vähän tiirailla ympärilleni, jos täältä sattuisi löytyy vaikka toi mineshafti tai strongholdi, mutta ei täällä taida olla. En usko ainakaan. Tuo jatkus vielä tonne. Pitäisikö se lähteä käymään? No voisihan sit käydä tsekkaamassa, että
Mikä meininki täällä on? En tiedä kuuletteks te, mut mä kuulin. Täällä on spideri jossain. Lauta, tää on iso mesta. Mä kuulin sen. Juu ei. Nyt tota... Nyt mennään himoa. Ei tästä tuu mitään. Ai! Meinas loppua peli siihen. Tota... Joo. Me tullaan ensi jaksossa tutkiin tää... Mesta. Tää alamesta. Joo. Niin me tehdään. Siellä saattaa olla... Diamondia ja... Sen sellaista, niin... Tuliks mä täältä? Tuli. Joo. Saattaa olla Timoa ja sen sellaista, niin... Tullaan katsomaan paska ulos, että onks täällä mitään jännää. Joo, niin me tehdään ja nyt lähdetään kämpille. Taas, ei! Perkele, se oli täällä. Ja nyt mä kuulen, hei, ton spawneri. Tuus nyt siitä. Miksi mä enää mitään punaista, kun mä lyön sun? Noni. Kuulin myös spawnerin. Tosta me tultiin ihan selkeesti. Toi niinku varatu sitten. Se on täällä jossain. Mä oon tuolla vies. Oh! Oh, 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 oh. Huhhuh. Ei tullut paniikki yhtä. Mutta nyt! Alkaa olemaan taas niin pitkä jakso, että nyt painetaan helvettiin. Tulisi vielä kiva tietää, että mistä vitusta me tänne tultiin. No ei tuolta ainakaan. Wow. Ei! Ai! Ho, ho. Tänne sano. Noin. Täältä ei tultu. Ei saa. Justio. Täältähän me tultiin, joo. Joo, se oli täältä pääsee kotiin. Kuinka on tullut kotiin? No niin. Missä? Miksi mä oon tota nähnyt? Aha. Well, fuck that. Täällähän on... Jäbä odottelemassa meitä. Mut joo, semmonen jakso. Mä pompin tästä kotiin. Ensi jaksossa mennään tutkimaan sitä ravinea. Näin teemme. Mut ei mitään, se on moro.